En tiedä yhtään missä ne ovat. Pitää vähän tarkkailla. Mitä on? Älä sano, että ne on niitä vartioita. Silloin ne huomaat minut helposti. Minä olen vain yksin. Ei tullut puolella. Ei tullut minun tiivini niitä 2. Niitä on tuhansia. Mutta sehän ei meitä. No tuolla noin. Te ette varmasti näe sitä. Mutta on tuolla noin. Toivottavasti ne ei tule. Ne ei saa hommata minua. Oi. Tuolla ne ovat. Mutta eivät ole kauan. Tulevat pari niistä. Hello! Siinä he ovat. Eikä. Eikä. Ei kai. Oho, toivottavasti ne herää. Sain uuden aseen. Eikä. Tuolla noin. Ai. Eikä. Ne ovat tuolla. Hohoho. En tiedä yhtä missä he ovat. Ne jotenkin katosi. Nukuin tähän saakka. Nyt on jo aamu. Mutta silti pimenee vielä. Tähän näin. Mutta en tiedä missä ne ovat. Oho. Levetään tässä näin. Asuu yksi ammus. Asuu yksi ammus. Ai. Ai. Mulla osui yksi ammus. Ai saa. Ai. Sain siten laitettua. No, let's begin. Lähdetään. Minä menen vuorelle tähystämään heitä. Toivottavasti he ei ole siellä, niin luulisin ainakin, että he olisivat. Mutta en mä enää tiedä. Ai. On kyllä hienot maisemat tällä vuorella. Mutta tämä ei ole leikin asia. Sitä alkaa menemään pois. Se on näin vaarallista. Ai. Ai. Ai kyllä sattuu tuo luodin osuma. Pitää käydä kirurgilla tämän sodan jälkeen. Mä en tiedä yhtään missä ne ovat. Eikä. Tuolla noin! Okei. Tarkka. Jes. Lukittu. Kohde lukittu.
antautuivat. Siellä ne ovat. Antautuivat minulle. Sievää. Epäilyttävää. Tää Pomo haluaa tytölle tehdä. Sopii. Nyt mä aloitan. Ota minä. Max. Laitetaan nää tähän. Kuva. Nyt. Te halusitte siis tulla jutella meidän kanssa. Yeah. Miksi haluat? Siksi. Mitä haluat? Odotapas. Toin teille yhden aseen. En mä käytä aseita tässä tilanteessa. Ei kun annan sinulle aseet. Täällä. Odotapas. Suojaliivit! Päässä ei ole suojaliiveä. Siinä pysyy. Ei ole vielä kuollut. Tiedän sen. Hienot maisemat. No nyt se, että lopetatte sodan. Miksi? Siksi, koska se on tyhmää.